Erik tuli kotiin ja hän sanoi mulle, että äiti, onko mä sairas? Oho, kyllä saatana hookas! Mä niinku ajattelin, että miettiiks muut, että mun lapsi on ihan hirviä. 25-kiloinen pieni poika silloin, mutta hyvin impulsiivinen. Mä en tykkää siitä. Haukkuu toisiin. No terve. Löysä lehmä. Haukkuu toisiin. Löysä lehmä. Haluan. Nyt mua ymmärretään paremmin. Se tekee tästä kaikesta vielä vaikeampaa, kun Erik itse ymmärtää olevansa Erik.